Terve! Tekoharmonia on paha pöpö, joka tehokkaasti estää strategian onnistumisen. Kohta 1. Kyky käsitellä ongelmia. Jos aristaa puhua ongelmista, ei voi syntyä innostustakaan. Silloin todelliset haasteet on verhottu. Onko mielipiteet aidosti kerrottu vai pelataanko jotain peliä jatkuvasti? Kohta 2. Vapautuneen innostuneet kokoukset. Onko kokouksissa hauskaa ja puhutaanko vapaasti? Vai ovatko ne pitkästyttäviä rituaaleja? Tuleeko lunta tupaan, jos sanoo mielipiteensä? Do we in Finland really have this thing called rento meininki? We should. Kohta 3. Keskustelu tärkeimmästä asiasta. Onko pöydällä kaikkein tärkeimmät asiat ja vaikeimmat solmut? Vai käydäänkö tosikeskustelut selän takana kuiskutellen? Kun tekoharmonia jyllään, niin ollaan kaukana voittavasta energiasta. Tunnista tekoharmonia ja vaihda pelisäännöt.